Ja se ja tänään me pelataan Minecraftia. Venä, mun kontrollit on väärin. Ei vittu, ne on resetannut kaikki. Okei, eli tänään mä aloitan video sillä, että mä laitan näitä kontrolleita. Okei, miksi mä kuvan tätä videoa? Okei, mä tiedän tämän keskustelun aikaisemmin, niin tuossa äsken mä sanoin tosi monta äänettä samaan aikaan. Mä sanoin niin nopeasti, ettei saanut selvää siitä. Ja näin teistä sanoa, että kello on X määrä, aikaansa määrä, ja mä oon sillä JavaSquare-video ihan sillä niinku yhtäkkiä vaan. Vaikka mä tekemässä tossa vähän niinku leipiä, mä tein leipiä, mä opetin niiden tekemisen kesken, koska mulla oli sen mahdollinen ajatus, että mitä jos mä kuvaisin Minecraft-videoa, koska tänään aiemmin kysyttiin, että missä helkkarissa on Minecraft-videoita, että mä oon odottanut, että mä saadaan Minecraft-videoa, ja se ei tullut tosi pitkä aika, yli viikko aikaa, missä on lisää Minecraft-kontenttia, missä mä oon sillä, joo toi on kyllä totta, että mitä helkkaria, missä on Minecraft-videot. Ja nyt se tulee. Sitä mitä kansa pyysi, sitä nyt myös tulee. Ja kontrollit alkaa olla aika kasassa. Ei mut äsken oli hyvä sessio tossa. Pelasin eka kertaakin 2 vuoteen Apex Legendsia. Ja Loki pelasin mun vanhan tuhoskodin kanssa. Ja Loki, mikä ei ollut muuttunut. Tuhottiin noobit samalla lailla samaan tyyliin. Samaa tyyliä. Mikä tää tyyli on sit? No, se on vähän vaikea selittää, mutta mä sanoisin, että meidän tiimillä on erittäin omalaatuinen tyyli, joka on vaikea selittää sanallisesti, niin mä selitän sen nyt tässä videossa. Mutta se, mitä mä voisin selittää tässä videossa, on se, että me jatketaan nyt tätä Minecraft-talon rakentamisesta Valtterille. Okei. Mä oon saanut kysymyksiä siitä, että missä facecam, että laita facecam. Mä oon miettinyt tätä kysymystä. Mutta tässä on tosi niinku, tää ei oo helppo kysymys ollenkaan mulle, että mä oon pohtinut tätä. Mä oon miettinyt sitä, että kannatsiko laittaa facecamia. Mulla on tässä sellainen riski, että jos mä laittaisin facecamia, niin sit tulevaisuudessa, kun tää channel tulee räjähtää, niin mulla tulee olla joku miljoona, no ei ehkä miljoonaa, mutta tosi monta tilaajaa. Ja siinä käy sillä, että mä oikein pysty olemaan kadulla silleen normaalisti, kun kaikki fanit tulee juokseen mun perään ja kysyy nimeä ja tämmöstä. Niin mä en niinku tiedä, että haluanko mä pitää siis tällä anonyymillä on sen takia tosi hyviä puolia. Että mä pitäisin mieluummin mitään anonyymin. Sen takia, vaikka mä saan mieltä toisi sellaista uutta elementtiä, todellakin se facecam tähän. Mut mä oon vielä sitä mieltä, että ei worth. Että toisaalta kun vois sanoa, että se olisi high risk, high reward, tai no high risk, medium reward. Jos se olisi high reward, ehkä ryhtyisin, mut mä en ole vielä vakuuttunut tästä. Okei, mä sanoin, että mä pelasin tossa Apexia. Mä olin itse asiassa erittäin hauska sessio, koska mä aloitettiin joskus 10 ja pelattiin johonkin 4 asti. Ja kello on nyt jo 5 niinku aina. Ja se on tilanne. Tällä hetkellä on ollut vittu aamuisin viikko koulussa varmaan koskaan. Ja mä pelasin äsken 6 tuntia, ei se ollut vastuullinen teko. Mun pitää tehdä kouluhommia, koska tällä viikolla mun olisi koko ajan vaan pitänyt tehdä kouluhommia. Mulla ei niinku mitään chanssia edes hengittää normaalisti. Koska kouluhommat, alkoi uusi kurssi, oli jotain random tenttiä, oli jotain vitun rahistelulaskuja. Ollut vaan niin aamutteluviikko, et eli punainen lanka tässä oli se, että huomenna palautukset, helkkari palautuksia. Okei, mä oon todella paha tässä gameplayssä, tästä ei oikein vittu tuu mitään. Mutta ootte toisaalta tottunut tähän, joten mun ei tarvitse pyytää anteeksi tästä. Mut mä tein rappusia, miksi mä tein rappusia? Mä otan kivikatto kyllä tähän. Abu, kivikatto. Noin. Se on harjaskatto. Ei vaan venä farmitalo. Farmitalossa on itse asiassa tiivit katto, eli nyt mennään Questille etään vähän kooliin. Aika kertaa johonkin 10 vielä, kun mä lähtään mun tää tontin mä pohjainen kanssa siirtymään, että mä otan Home Pixel. Mut sillä se on vaan nyt luontaista.
Eli huomenna 6 palautukset yöllä, ei siis päivällä, ei siis illalla. Oikein menee varmaan joku 6 tuntia, että mä teen ne tehtävät, koska mä haluan myös lukea sen teorian niistä tehtävistä. Mut sitten ei oo aikaa tähän, joten huomenna varmaan ChatGPT vettää nämä tehtävät, että mä teen nää ja sit opiskelen nää myöhemmin. Toki. Okay. Tuossa muutama viikko sitten tuli tää ajatus, että kaikki mitä sä keksit, no tää on aika tiedetty juttu, mutta kaikki mitä sä keksit oikeesti on keksitty. Sä et oo sun elämän aikana ajatellut yhtäkään originaalia ajatus oikeastaan. Tai ainakaan sulla ei ollut yhtäkään originaalia keksintöä. Kaikki mikä on keksitty, ja kaikki on keksitty jo mitä sä oot keksinyt. Ja sä et oikeastaan voi keksiä mitään. Mut toisaalta mä väitän, että mä keksin pari viikkoa sitten uuden lauseen, tai ajatuksen, ajatusmaailman, ajatustyylin. Eli tuli sellainen ajatus, että ensinnäkin, musta tuntuu, että kukaan ei ajatellut näin kierrosta aiemmin. Mun kaveri sanoi, että puku vei pupun puvun. Puku vei pupun puvun. Mikä on tässä väärin tässä lauseessa? Mä annan 5 sekkaa aikaa teille miettiä. Okei, eli tässä lauseessa on se väärin, että puku ei voi viedä pupun pupua, koska puku on... Se on aineellinen objekti, mutta se ei ole individuaalisia päätöksiä kykenevä tekevä aineellinen objekti. Se on puku. Se on vaatekappale. Se ei voi tehdä mitään helkkarin päätöksiä eikä viedä pupun pukua. Täten puku ei voi viedä pupun pukua, mutta toisaalta pupu voi viedä pupun puvun. Että tää on yksi ajatuksista. Ja mä veikkaan, että kukaan ei ole keksinyt tätä ajatus aiemmin. Mutta jos oot aiemmin miettinyt tätä ajatusta, niin laita comment sectionia, että tää ei ollut originaali ajatus. Mä oon keksinyt ajatuksen. Toinen asia liittyen tähän aihealueeseen on se, että tää on samainen kaveri, niin se yritti soittaa pianoa, silleen niinku freestyle pianoa, se ei osaa pianoa, mutta se niinku keksi jotain uutta pianoa, koska tietää, että se ei tiedä musiikin teoriaa, joten se voi keksiä niinku uusia asioita, koska se musiikin teoria ei ole rahoittamassa sitä, mutta mitä se keksi, kun se soitti radiossa pianoa? No se käytännössä rupesi soittaa C-duuria. Sitten mä olin sillä, että toi C-duuri, se oli sillä ei helkkari. Eli tässä tilanteessa ei keksitty uutta musiikin teoriaa. Tässä tilanteessa soitettiin se helkkarin C-duuri, joka on ehkä basicein asia, jonka sä voit soittaa. Hän yritti kaikki se keksiä jotain uutta ja mielenkiintoista, mutta hän päätyikin johonkin aivan originaalittomattomaan asiaan. Ja tää on hauska juttu tää, että ihmiset yrittää olla originaaleja sillä, ne yrittää olla opettaneet musiikin teoriaa, että ne eroittaa sitten sillä musiikin teoriaa. Mutta mihin ne päätyy sen jälkeen? No päätyy vaan se, että keksii musiikin teoria uudestaan. Että jos katsoo vaikka bändiin nimeltä Beatles, niin ne teki hyvää musiikkia, mutta ne ei koskaan tiennyt musiikin teoriaa käytännössä. Mutta sitten jos me katsotaan näitä viikoja albumeja, ne käyttää tosi hienostunut musiikin teoriaa, ehkä jopa niiden albumeissa ja musiikissa. Mutta he eivät tienneet musiikin teoriaa oikeasti. Joten he vaan keksivät nämä samat asiat uudestaan. He eivät keksinyt sinänsä mitään uutta, vaan he keksivät tämän saman musiikin teorian. Vaikkakin nyt vähän liioittuen, koska heillä oli erittäin mielenkiintoisia kappaleita sen takia, koska he eivät katsoneet musiikin teoriaa. Esimerkiksi heidän kappaleissaan aina välttämättä selvää sävellajia sun muita, koska he eivät ajattele näissä bokseissa, että musiikkiteoria tuppaa meitä ajattelemaan. Joten on tässä myös ihan pointtinsa kiinni tälläkin asialla. Ei, mutta hauska pointti. Mä kuulin sen faktan tänään, että Brian Wilsonin Smile, niin ne kappaleet, niin pitäisi kaikkien niinku luoda sellaista mielikuvia, että jokaisen kappaleen pitäisi, niinku, kun sä kuulet sen kappaleen, niin sulla pitäisi olla niinku hallusinaatio siinä kappaleessa, sun pitäisi nähdä jotain asioita sen kappaleen perusteella. Esim. Oliko kappale, jos pitäisi nähdä jotain, mä en muista mitä. Mut joo, jokainen kappale, se kertoo jotain sen niinku kappaleen laadussa, että niinku sä näet todella hyvin asioita sen perusteella, sen äänimaailman, että se luo. Eli Brian Wilsonissa on erittäin spesiaali albumi, ja itse asiassa yhdellä kappaleella se räjähti se albumi, se on kun se koskaan valmiiksi, jos se rupesi vaan keksiä tällaisia juttuja, tällaisia osia, kappaleosia, ja se rupesi laittamaan niitä kappaleosia niin kuin jokaisen kappaleosia, ja sitten nämä kappaleosat vaan linkkasivat toisiin kappaleosaan, ja sitten oli sellainen web-kappaleosia. Esimerkiksi silloin Heroes and Villains kappaleella, siellä oli jotain 40 kohtaa siellä kappaleella, kun sitä oli näin visionäärityyppiä, tää vaan niinku kuuli näitä ääniä, ja se vaan niinku laittoi niitä ääniä joka suuntaan, ja sitten se vaan sekosi, ja sitten joo, tuletkaa kanava, jos et ole tilannut, niin tilatko uudestaan, että ehkä